Kunnianarvoisa äitimuori, Ruotsin armeijassa on kivaa. Olen tutustunut uusiin ihmisiin ja oppinut, kuinka kirves on tärkeä veroneuvonnan apuväline. Hautasimme tänään parhaan ystäväni, sotamies Kolehmaisen. Hän ehti palvella armeijassa 20 vuotta, mutta sai eilen nuolesta selkäänsä, kun yritti paeta. Hänestä tuli uusi lovi vääpeli Johanssonin pamppuun. Se on kulma kuninkaan lahja. Vääpeli merkitsee siihen kaatamansa viholliset. Terveisiä isälle. Terveisin, poikanne Duus. PS. Olen alkanut epäillä, onko sotilasura sittenkään minun juttuni. En nimittäin haluaisi lähteä 30-vuotiseen sotaan. Aion ottaa asian puheeksi vääpeli Johanssonin kanssa. Taitaa olla saksalaispojan vuorotteluvappaa peruttu. Kunnianarvoisa äitimuori, päätin ottaa lomaa ja matkata pohjoiseen, koska haluan täyttää kuolleen miehen viimeisen toiveen. Sotamies Kolehmainen nimittäin kertoo kotikylästään, jota hänen perheensä hallitsee. Ennen kuolemaansa hän katui, että oli jättänyt kotinsa ja kalleimman aarteensa. Hän pyysi minua pitämään perinnöstään huolta. Kunhan löydän aarteen, palaan kotiin ja ostan teille lehmän. Terveisin. Poikanne Duus. Thank you.
Mikäs mies ja mistä tulloo? Mikä mies ja mistä tulee? Näyttää sitten terveyslaitoksella jotain sanomista. Arvon kyläläiset ja hyvä lehteriyleisö. Nyt vaikuttaa siltä, että olemme saaneet tänne vieraan, jolla ei ole kaikki muumit ihan laaksossa. Minä olen pitkään elämäni aikana tavannut useita vajaa-älyisyyden merkkejä, mutta pystyisin sanomaan, että tässä on nyt kyseessä näillä leveyksillä erittäin harvinaislaatuinen mielenvikaisuuden ilmentymä. Kyseessä on nimittäin erittäin harvinaislaatuinen, mutta varsin selväpiirteinen turisti. Ollapas immeisiksi. Vaakkila emätäkin pysyy aisossaan. Mitenkä sen tämän vieraan kanssa oikein kommunikoidaan? Do you speak Icelandic? Munaa serveesa. Märräkäl männi. Maladoi tselavek. Bono estente. Ich habe Sauerkraut in meine Lederhosen. Was? Nonni, saksalainen. Aikaisin liikkeelle. Yleensä tulevat vasta elokuussa. Oli mikä oli, mutta pitäis myötä tehdä. Hyvä kysymys. Millä se tuo matkamies maksaa nuo kulunsa? Tiet ja reitit, niihin pitäminen ja vesistöjen kunnossa pitäminen maksaa paljon. Mitä se sanoo kamreri? Suopi luvan kelevata. No tuas tulloo. No mikä siitä tulloo? No vene.
Sprechen Sie Deutsch? Kunnianarvoisa äitimuori, löysin tänään Kolehmaisen kylän, mutta en vielä aarretta. Haluan myös ilmoittaa, että minusta tuli tänään isä. Ohessa on kuva pojan pojastanne. Kuten näette, hän on tullut isoäitinsä. Terveisin, poikanne Duus.
apua! Apua! Tämä kyllä merkillistä, että joku mies tulee ulkomailta ja kaikki naiset on ihan lääpällään. Mikä tämä juttu oikein on? Tervetuloa Salomaiden Savon keskiaikaiset naisasianaiset. Rekisteröidyn salaseuran kokoukseen.
Tietää. Ole hyvä. Kylästämme on tehty DNA-kartoitus. Tulos ei ollut yllättävä. 3% geeniperimästämme tulee Venäjältä, 2% Ruotsista, 1% muualta Euroopasta. Ja 94% tulee näistä 10 talosta, jotka on merkattu tähän kartalle. Pakkilan emäntä. Onko meillä suunnitelmaa, mitenkä me piästäisi ihan täysin omavaraisiksi tässä asiassa? Ei. Mitenkä niin ei? Lastemme edun nimissä tarvitsemme laajemman geenipohjan. Niin, ja mitä se sitten tarkoittaa? Käydään vieraissa. Se ei taida nyt tässä tapauksessa ihan riittää. Vastaus on yksinkertainen. Täytyy löytää tällainen. No mistäs tuon kummajaisen sitten tunnistaa? No se on helppo. Se puhuu sian saksoa, räpsii kuvia ja kulkoo jalan vaikka autollakin. Tämän männyn iäksi on koekairauksissa mitattu 450 vuotta. Legendan mukaan männyn pitkän iän salaisuus on se, että sotamies Duus törmäsi mäntyyn ja antoi sille elinvoimaa. Tieteellinen näkökulma ei tietenkään tue tätä teoriaa, mutta tähän puuhun kyllä liittyy monenlaisia selittämättömiä seikkoja. Rungosta nimittäin löydettiin huomattava määrä ihmisen DNAta ikämäärityksen yhteydessä. DNAn alkuperä viittasi keskieurooppalaiseen henkilöön. DNAta on myös verrattu paikallisiin geenikarttoihin ja sen perusteella voidaankin sanoa, että noin 65% nykyisistä tuusniemeläisistä on suoraan alenevassa polvessa sukua tälle puulle.
Kunnianarvoisa äitimuori. Valitettavasti etsintäni ei ole vieläkään tuottanut tulosta. Minun pitää kohta vakavasti harkita muita tulonlähteitä, koska lapsia on tullut lisää. Ohessa kuva nuorimmasta. Kuten näette, hän on tullut isoäitiinsä. Terveisin, poikanne Duus. Sprecher Sie Deutsch? Germany? Psst, go, man. What the fuck? Brexit? Huh? 1966? Huh? Football? Yeah, keep going. Germans, man. Fuck. Germans. Shit. Who's that? Tämä toimii aina. Ihmisenä vaan on.
Varahin äitimuori. Olen alkanut vakavasti epäillä Kolehmaisen kertomusta. Kenties vanha mies vain hourali omiaan. Tai ehkä itse kuvittelin koko tarinan. Tämä on kovin outoa seutua, enkä enää edes tiedä, miten täältä pääsee pois. Haluaisin kovasti kysyä joltakulta, mutta täkäläiset eivät puhu kieltäni, jos yleensä puhuvat ollenkaan. Ohessa kuvia nuorimmista lapsilapsistanne. Kuten näette, he ovat kaikki tulleet isoäitiinsä. Terveisin, Duus.
Ei kuule. Ei tämä nyt oikein mikä arkeologinen löytö ole. Tässä aikanaan oli tuolla päin tuo asbestilouhos. Sieltä saatua asbestia käytettiin tuossa jo 5000 vuotta takaperin astioiden tekemiseen, mutta tämä kyllä on täysin nykyaikaista, ihan muoviajan tuotantoa. Voiks? No, näin tak. Viirit kättiin. No niin, olen mä täällä sotatantereella ja tuolla on Venäjä, tuolla on Ruotsi. Aika on joskus 1400-luvun lopulta 1500-luvun loppu, eli se on tämmöinen 100 vuoden jakso. Kun tuo Olavinlinna rakennettiin silloin 1470-80-luvulla, ja sitten tämä raja tähän tehtiin 1595, niin on tässä pitkä aika, milloin on kahinoita käyty. Mutta periaatteessa ollaan niin kuin Venäjän puolella koko ajan, ja sitten nämä on tähän tapellut tässä keskenään koko ajan, koska nämä periaatteessa nämä liberiläiset edustaa nyt sitä Venäjää, ja sitten nämä uusniemeläiset, mitkä edustaa sitä Ruotsia, niin ei hän tiennyt toisistaan eikä valtiosta mitään. Nehän oli, toiset oli näitä niin sanottuja savolaisia, ties mitä, ja toiset oli sitten näitä niin sanottuja venäläisiä, mutta lähinnä hän tunnisivat toisensa siitä, että niillä oli erilainen uskonto. Toiset oli kreikkaryssiä ja toiset oli sitten näitä luterilaisia entisiä läntisen kirkon edustajia, mutta tässä ne sitten tappelivat, koska nämä savolaiset olivat keksinyt jotakin suurta. Ja mitä ne oli keksinyt itselleen lisääntymisen. Ja nehän levittäytyi sitten niin kuin tuonne Pohjois-Karjallaan. Ja sitten niitä levittäytyi pitkin Pohjanmaata. Siellä on edelleenkin se savolaiskiila. Ja nythän ne levittäytyi sitten maailmalle ympäri nämä savolaiset. Eli kun yritettiin tehdä se
Savon historia, niin siitähän tuli se maailmanhistoria. Sprechen Sie Deutsch? Jaha, otahan siihen tuo. Sprechen Sie Deutsch? Ich spreche kein Deutsch. Ei se tää ihan turha mies olekaan tämä meidän turisti. Kamreri, teillähän se on se kielopas, niin voisitteko kääntää? Tottahan toki. Me ollaan hyvin kiitollisia siitä, että Liberiasta on kukistettuna. Donnerwetter. No pitemmittä puheitta, niin minä annan siunauksen. Schweinhund. Eiköhän me jätä tämä nuori pari keskenään tutustumaan toisiinsa. Thank you.
Kunnianarvoisa äiti Moori. Ei tullut pojastanne sankaria. Eikä juuri muutakaan. Lähdin kotoa etsimään miehuutta, kunniaa ja rikkauksia. Mutta löysin vain vilua, katkeruutta ja koti-ikävää. Halusin maailmalle, mutta en koskaan päässyt perille, koska en tajunnut, että maailma on kaikkialla. Vapautta maistoin sentään hetken, mutta nyt en voi toivoa edes vankeutta, sillä kahdesti karanneelle ei armoa ole. Myös aarteen löysin, tai niin ainakin luulen. Monen asian arvon nimittäin tajuaa vasta, kun tietää, ettei sitä tule enää koskaan näkemään. Äiti rakas, anteeksi, että lähdin. Teidän, Duus, jos sallitte, yhä poikanne. Thank you.
Kunnianarvoisa äitimuori. Minusta tuli sitten pulu. Terveisiä isälle. Tulen käymään, kun matkaan syksyllä etelään. Terveisin, Duus.